Tiesitkö, että vinylilevyharrastus voi samanaikaisesti olla edullista, helppoa ja laadukasta? Tässä minulla on nyt Argon Audio Fenris A4 aktiivikaiutin pari sekä Argon Audio TT Mark II levysoitin ja siinäpä onkin kaikki mitä tarvitaan. Aloitetaan levysoittimen käyttöönotosta. Ensin pujotetaan petohihna paikalleen ja sitten tulee lautasen ja levymaton vuoro. Seuraavaksi otetaan vastapaino ja kierretään se äänivarren takaosaan. Tämän painon paikka määrittelee neulapainon ja se säädetään näin. Ensin poistetaan varovasti neulasuojus ja tämän jälkeen vastapainoa kiertämällä etsitään piste, jossa neula asettuu kellumaan juuri levyn pinnan tuntumaan tähän tapaan. Tämän jälkeen kierrä merkkirengas nollakohtaan, älä kierrä tässä kohden itse vastapainoa, vaan kierrä pelkästään merkkirengasta. Lopuksi kierrä koko vastapainopakettia sisäänpäin, kunnes tulet 1, 2 ja lopulta 3 gramman kohdalle. Tämä on äänenrasian oikea seurantapaino. Nyt voit halutessasi laittaa pölykannen paikalleen ja siirtyä kaiuttimien käyttöönottoon. Fenris A4 on niin sanottu aktiivikaiutin ratkaisu, joka tarkoittaa sitä, ette tarvitse erillistä vahvistinlaitetta soittaaksesi musiikkia. Mukana toimitetaan kaukosäädin, kaiuttimien välinen liitosjohto sekä virtajohto, eli kaikki mitä tarvitaan. Käytä levysoittimen mukana tulevaa liitosjohtoa soittimen kytkentään. Muista kytkeä myös maajohto. Koskapa kyseessä on oikea levysoitinliitäntä, muista napsauttaa levysoittimen riaa esivahvistin pois päältä. Nyt kytke vielä vasen ja oikea kaiutin toisiinsa tällä nelinapaisella kaapelilla. Kytke virtajohdot paikalleen ja se alkaa olla siinä. Käynnistetään kaikki, lasketaan neula levylle ja meillä on musiikkia, se on valmis. PS, jos tämä tuntuu turhan mutkikkaalta, teemme toki laitteellesi alkuasetukset myymälässä ilman veloitusta.